Urheilija, haluatko tuntea paremmin oman kehosi? Ja valmentaja, haluatko tehdä parempia valmennuspäätöksiä? 360 Training on helppokäyttöinen järjestelmä urheiluvalmennuksen tueksi. Kellojen ja älylaitteiden tiedot näkyvät järjestelmässä automaattisesti. Järjestelmään voi kirjata testituloksia. Ja urheilija vastaa päivittäisiin palautumiskyselyihin. 360 Training yhdistää eri lähteistä tulevat tiedot samaan näkymään. Yhteinen tietopohja, parempi vuorovaikutus, paremmat valmennuspäätökset.